mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. No lapotti, moro. Nyt otetaan sellainen viikko tähän näin, että tehdään Laapotin lempisafkoja ja juttuja. Ja mut pitkän aikaa takaperin kysyttiin sellaista hommaa, että, tai siis pyydettiin tekemään hampurilainen, joka on semmoinen niinku, vähän niin kuin fantasiapurkeri, Laapotin fantasiapurkeri, minkä itse haluaisin nimenomaan syödä. Ja semmoinenkin tulee, mutta se ei tule tänään. Mutta muutenkin niin tehdään sellaisia meikäläisen oikein spessuherkkuja, mitä itse rakastan syödä. Ja tänään tehdään vähän tällainen alakupala-tyylinen juttu. Ja sitten tehdään se hampurilainen vähän niin kuin pääruokana tuossa myöhemmin viikolla. Eli mitä meillä löytyy? Meillä löytyy ostereita. Ei välttämättä ihan jokaisen suomalaisen herkku, mutta ne, jotka nyt on vähän avartanut maailmaansa ja ehkä käynyt jossain muualla ja muuta, niin saattaa näistä tykätä. Eikä tietysti jos näitä on maistanut ja sanoo, että ei tykkää, niin sehän on ihan fine, mutta tietysti niin ei nyt mielellään sitten, tai siis, no joo, ei mitään oikeastaan. Laittakaa viestiä niin paljon kuin haluatte, mutta sen verran ehkä neuvoisin, että ennen kuin laitatte sinne, että hyi helvetti mitä paskaa ja yäkyäkyäk, niin suosittelisin kyllä maistamaan. Okei, mutta lähdetään liikkeelle. Tehdään 4 eri tapaa nyt näitä. Ja otetaan tämä avaustekniikka-homma tähän nyt ensimmäisenä. Nämä joskus pirulaisia, minäkään en ole mikään ammattimies tässä, niin nämä on välillä aika pirumaisia. Niin kerrotaan vähän ensin, mikä tässä on idea, ja sitten availlaan nämä 4 tästä, ja mä lehkaan sitten silleen sopivasti, että se mikä aukeaa kaikkein parhaiten ja nätisti, se sitten näytetään teille. Mutta joo, idea tässä on kuitenkin nyt se, että tämähän on simpukka, erään lajin simpukka, ja tämähän on elävä kaveri. Ja nämä on äärimmäisen teräviä nämä kaikki reunat, eli kun avaatte näitä, niin joku hanska, pyyhe, joku vastaava aina siihen avuksi. Mulla on nyt patulhappu, millä mie pienästä kiinni, kun mä yritän tätä avata. Ja sitten on tällainen, että täällä on tämä tämmöinen pyöreä pohjasysteemi, ja sitten on tämä flättikansi. Ja nyt on tarkoitus tämä flättikansi saada tästä pois, ja nyt kun täällä on sitä merimehua niin sanotusti, eli suolavettä ja muuta hässäkkää, niin koitetaan säästää ne siellä. Se nimenomaan antaa hyvää vakuu sille. Koitetaan, ettei niitä lotrata mihinkään. Ja sitten täällä aina jostain löytyy semmonen pieni kolo tai reikä, mistä lähdetään sitten vääntää ja kääntää ja työntää. Mutta katsotaan, tuosta avallaan nämä kaikki ja katsotaan, jos näistä joku näppärästä aukeaa, niin näytetään se sitten teille. All right. Otetaan tosta hyvä ote ja lähdetään tuolta painaa. Uppos mukavasti. Aika helposti lähti tää ensimmäinen. Vähän sahaillaan täältä reunoista näitä auki. Tuoksu on erittäin hyvä. Tulee heti ulkomaan reissut mieleen. Tulee toi meren tuoksu tuolta ja sitten vaan läppä auki tosta noin. Koitetaan varovasti, ettei menisi hirveästi mujuu ja paskaa tonne sisälle. Ne aina vähän, kun se varsinkin tosta avauskohasta, niin se aina pikkusen halkee, niin siitä tulee vähän mujuu, niin se ei ole kiva, jos siitä menee suuhun. Katsotaan, jos saadaan tämä auki. Siellä on pikkusen toi lihas kanittaa, tuolla ottaa vastaan, niin leikataan toi lihas irti tosta. Ja sitten käännetään toi auki. Nyt se meidän ötökkä on tuolla, lilluu. Otetaan vähän vielä veitten sitä tuolle, ettei se ole missään kiinni. Ja siellä on mehuakin näkyy olevan vielä. Ja siinä on ensimmäinen. Tämähän me teille heti nyt sitten näytetään, koska tämä kävi niin näppärästi. Hyvä. Ei muuta kuin avataan nämä ja mennään sitten asiassa eteenpäin.
No niin, kaikki neljä osteria on nyt saatu auki. Ja lähdetään tekemään vähän erilaisia versioita. Pidetään suhteellisen simppelinä tämä homma. Otetaan tosta nyt vaikka ensimmäinen. Otetaankin itse asiassa tollaan, mikä pysyy pystys vähän paremmin. Mikähän näistä nyt olisi hyvä tuo homma. Se varmaan tossa pysyy jo. Otetaan tosta noin. Valuu noin esteet nyt joka paikkaa, tuolta ei voi minkään. Eli lähdetään nyt ensimmäinen tästä rakentaa. Katsotaan nyt ensin, että toi sipukka on tuolta auki. Joka paikasta. Se on vaan helpompi löräyttää sitten suuhun, kun se ei ole missään kiinni. Noin, nyt se ei ole missään enää kiinni. Ja nyt tehdään tästä ensimmäinen tämmönen versio, joka menee tuolta grillin kautta. Eli tää on sitten kypsä. Tää on ainut, mikä syödään kypsänä ja kuolleena. Loput syödään elävältä. Ja tää on nyt pikaversio tommosesta Osterit Rockefelleristä. Ja enkä turhaan sinne kirjoittaa, kun mä tiedän kyllä, että Rockefelleriin tulee paljon muitakin aineksia, yrttejä ja kaikkea muuta, korppujauhoa ja bla bla bla, mutta tää onkin pikaversio. Kuohukermaa, tai mitä tää nyt on, vispikermaa, laitetaan ihan pikkusen tonne. Ja sitten oli tuossa hyvässä alennuksessa Ahvenanmaan Port Salut -juustoraastetta. Mulla on nyt tuon grilli kuumenemassa. Laitetaan tosta hyvä köntsä juustoa tonne. Oi oi oi, älä nyt kaatana kaadu. Noin. Ja tietysti tällä viisiä kun tekee, niin näistä saa vähän ruokasampiakin myöskin. Alright, käy vaan heittää tää tonne grilliin. Kansi päälle ja muutama minuutti, niin luulisin, että se siellä tulee. Sillä aikaa valmistellaan nämä muut osterit tähän näin. Ja aloitetaan tosta vähän pilkkomalla noita juttuja. Kaikki nesteet nyt tossa. Noniin. Otetaan sipuli ensimmäisenä. Ei tarvi hirveän isoa palaa, niin otetaan tosta ollaan pikku pätkä vaan. Salottisipulia. Voi käyttää. Hän olikin mätä. No ei se mitään, otetaan tuolta vähän keskemmältä. Niin voi käyttää punasipulia, voi käyttää oikeastaan mitä haluaa, mutta tällä vähän makeempi sipuli toimii ihan hyvin, kun se syödään raakana, niin toimii tähän hommaan. Otetaan tosta sen verran, mitä nyt tarvitaan, ja vedetään vähän palasiksi. Ei ole nyt ihan paras veitti tähän, mutta ei nyt tarvi ollakaan. Ei tarvi nyt mitään ihan superhienoa silppua olla. Noin. Ja tähän versioon tulee siis vähän sipulia. Ja sitten punaviinietikkaa. Ja nimenomaan punaviinietikkaa, ei balsamiviinietikkaa. Se on sitä sellaista paksumpaa hässäkkää, mutta ihan punaviinietikkaa. Ja painetaan hyvä loraus sitä tonne noin. Siinä on numero 2. Ja sitten on kaikkein yksinkertaisimmat versiot. Nämä on, jokainen saa tietysti tyylillään taplata ja tehdä miten itse haluaa. Itse rakastan näitä enimmäkseen ihan lähinnä melkein semmosenaan, koska mä tykkään, että sieltä tulee se meren maku, eikä sitä piiloteta hirveästi millään. Mutta joka tapauksessa kokeillaan nyt muutamia erilaisia. Sitten on chipotle tapasco, pannaan tonne yhteen. Tulee nyt sieltä, perkele. Noin. Ja sitten meillä on vielä tuore sitruuna tossa noin.
tähän yhteen viimeiseen, tähän kaikkein nätimmän näköiseen, niin laitetaan vähän tuoretta sitruunaa. Aika reilustikin itse asiassa. Noin, pannaan vielä vähän tonne chipotlen kikkaa tota sitruunaa. Ja säästetään sitä vähän, niin laitetaan vielä tohon ton juustoosterin kanssa, se vähän leikkaa sitä rasvasuutta hyvin, niin toimii. No niin, homma on ready ja piti tietysti käsikin polttaa perkele tohon. Tai junukkaa otin tosta piikistä kiinni ja se on tuli kuuma. Tietysti kun se on tuo rillin sisällä ollut, niin saakeli sentään. No, ei voi minkään. Eli tos on nyt meidän kuuma, kypsä osteri, juusto, gratiinin kanssa. Haluatte kotona, suosittelen ehdottomasti, voi tehdä tolleen grillissä, mutta jos haluu, varsinkin jos käytätte korppujauhoja, niin haluan semmoisen crunchipinnan tuohon, niin uunissa vaan vastuksen alla vähän aikaa, niin siihen tulee sellainen. Mutta ei se mitään, se on nyt tolleen ja sillä sipuli. Tuota noin, mistähän me lähtäis, pitäisikö lähteä ihan tuosta basicista liikkeelle? Eli sitruunan mehu, suolalientä ja sitten toi osteri. Toivottavasti tää nyt tulee, tää me vie kaikki apuvälineetkin. On nää kyllä niin spesiaal herkkuu, että nam. Unohin tietysti irrottaa sen kannakkeen tuolta, niin sen takia oli vähän ehkä ällöttävän näköistä toi, kun joutui sormella kaivelemaan. Toi on ihan klassikko, ihan täydellinen, vahva sitruunan mehu. Toi suolainen liemi, superhyvä, ei voi muuta sanoa. Siis niin hyvää, että voi että. Kokeillaan tuossa toi tapasko-osteri seuraavaksi. Käytetään nyt vähän haarukkaa tähän avuksi. Aina meinaa vähän unohtuu toi kannan irrotus tuolta. Niin. Noin. Ja sieltä lopsahtaa suuhun. Ui, ui, ui. Joo. Ei tääkään huonoa. Tosi vahva vaan toi tapasko, hoho. Jos tykkää tommosista tulisista jutuista, miksei, kyllä toi sopii tohonkin. Ite kyllä melkein lähden tolle sitruunalinjalle kuitenkin mieluummin. No, mennään eteenpäin. Otetaan tää meidän punaviinietikka. Ai niin. Punaviinietikka. Osteri täältä sipulin kerran. Katsotaan miltä hän maistuu. Joo. Vähän tappaleen vastaan huutaa tuon. Äiti, toi isi syhä mua. Toimii tosi hyvin toi. Toi on ihan hitti toi punaviini etikka juttu. Toimii tosi hyvin. Joo, sipuli saisi olla vähän pienempää, on vähän turhan iso tuohon, mutta toimii tosi hyvin. Ei ihme, että sekin on aika sellainen klassinen lisuke osterille. Ja sitten tämä viimeinen vielä, tämän minä taisinkin irrottaa valmiiksi. Toivottavasti tämä nyt ei ole ihan älyttömän kuuma enää. Kyllä se varmaan tietysti tuon, palaankohan tässä suu. Eli täällä on nyt ne kermat ja juustot ja sitten se osteri ja vähän sotta suuhaahan tää tietysti on, mutta katsotaan, jos tää saisi jotenkin nätistyötyä. Onpa hyvä toi juusto. Todella hyvä makunen toi juusto.
hyvä suolaisuus tulee ja ai että on muuten. Nyt on kyllä ihan hitti. Mahdollisesti ihan superhyvä. Itse en ihan hirveästi yleensä tykkää ostereita niin kuin kypsentää, koska ne on vaan niin kuin elävänä ja raakana. Se on niin kuin se pointti. Jos tykkää simpukoit tehdä ja laittaa juustorasteet ja muita, niin sitä varten voi käyttää sitten muitakin simpukoita. Mutta aivan jäätävän makunen toi juustohomma. Toi tapasko-homma ehkä jää näistä mulla niin kuin neljänneksi. Klassikko sitruunankaa aina ihan täydellinen. Erittäin hyvä punaviinietikan kanssa. Kyllä on kaikki ihan napakymppejä, ei sitä pääse mihinkään. Kokeilkaa rohkeasti. Kysykää neuvoa vaikka myyjältä tai joltain, jos ette ole ihan varma, miten saatte ne auki tai muuta. Vähän harjoitusta, niin kyllä se siitä lähtee. Nämä maksoi euron kappale, eihän nämä nyt halpoja ole. Mutta ei tämä nyt niinku ihan älyttömän kalliitakaan ole, koska eihän näin nyt ämpärillistä tarvitse syödä. Alright. Tämä oli tässä tämmöinen pläjäytys ja jossain kohtaa tuossa viikolla tehdään sitten vähän hampurilaista. Se on Labotti, moro.